Kuluttajaliitosta saa maksutta neuvontaa asumisen asioissa suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Neuvontaamme tulee paljon kysymyksiä muun muassa taloyhtiön asioista, osakkaiden vastuista ja naapurisuhteista. Tässä jaksossa kuulet yleisimmät kysymykset, jotka askarruttavat asumisessa. Tervetuloa mukaan Kuluttajaliiton studioon! Kuluttajaliiton studioon. Taloyhtiömaailma Suomessa on ainutlaatuinen. Samanlaista järjestelmää ei ole missään muualla koko maailmassa. Asunto-osakeyhtiössä on myös omat sääntönsä. Mitä tarkoittaa se, kun et varsinaisesti omista omaa kotiasi, vaan ainoastaan osakkeet? Entä miten esimerkiksi putkiremontista päätetään? Tai saako edes omassa kodissa tupakoida? Syvennytään nyt juttelemaan tästä hieman enemmän. Terve Kristel. Hei. Mitä tarkoittaa, että omistaa vain osakkeet, mutta ei varsinaisesti omaa kotia? Joo, tämähän on mielenkiintoinen kuvio. Ja niin kuin tuossa sanoit, niin todellakin ainoastaan Suomessa meillä on tämä järjestely. Eli meillä on asunto-osakeyhtiö, eli mm. tarkoittaa, että omistaa osakkeet. Mm joka sitten antaa oikeuden hallita tiettyä tilaa. Eli sinun pitää sitten, kun lähdet ostamaan näitä osakkeita, niin hahmottaa ja ymmärtää, tarkistaa, että minkälaisen oikeuden antaa sinne taloyhtiöön, mitkä tilat on sun hallinnassa. Ja tietysti, jos mietitään tämmöistä rivitalomaailmaa, niin voi olla aika suurikin merkitys sillä, että kuuluuko esimerkiksi piha-alue sinun hallintaan. Mm. Kyllä, kyllä. Että voisiko jotenkin karkeasti sanoa näin, että jos asuu omakotitalossa ja sen todella siis omistaa ihan kauttaaltaan ja sille voi paljon vapaammin tehdä melkein mitä haluaa ja toisaalta taas asunto taloyhtiössä, niin itse asiassa et omista, vaan siinä on aika paljon erilaisia pelisääntöjä. Niin mitä tämmöisiä taloyhtiöissä pelisääntöjä on muita? Juuri nimenomaan niin kuin sanoit, kun se on sun hallinnassa, se tila ja siellä taustalla on se taloyhtiö, niin taloyhtiöllä voi olla näitä sääntöjä ja usein siis onkin näitä Kyllä. sääntöjä. Eli tietysti taloyhtiössä on se yhtiöjärjestys. Missä on ihan, ihan tai Yhtiön järjestys on ikään kuin taloyhtiön oma laki. Mm. Eli sen taloyhtiön oma laki. Eli totta kai sinun kannattaa sieltä tarkistaa sun vastikkeen velvollisuus, minkä verran sun pitää maksaa vastiketta taloyhtiölle, kun omistat niitä osakkeita. Mutta lisäksi taloyhtiöön voi olla järjestyssääntöjä. Mm. Eli vähän kuin säädetty sitä yörauhaa, mitä pitää kunnioittaa. Mm. Ja Tämän tyyppisiä, eli kun lähdet sinne taloyhtiön maailmaan, sinne taloyhtiön, niin kannattaa ottaa selvää näistä pelisäännöistä jo etukäteen, että sä et sitten yllätä, kun asut Kyllä. siellä, että joku lähtee huomauttamaan jostain sun elämästä. <totipäätä> No saako tämmöisessä taloyhtiössä omassa kodissa soittaa vaikka pienoa? No joo, sehän on sun koti ja, ja taloyhtiön asumiseen. Ja jos miettii sitä asumista, niin kyllähän. Siihen normaali elämään ja asumisen kuuluu se pianon soittaminen, että kyllä se ihan lähtökohtaisesti sallittua on, mutta totta kai jos joku sitten soittaa aamu viidestä ihan tuohon ilta myöhään, niin voihan se olla, että se ei sitten enää ehkä ole niin normaalia, eli se ei pysy niissä rajoissa, että mitä sitä normaalia elämää niin kuin on. Ja silloin taas voi herätä se keskustelu, että onko tätä sallittua tässä taloyhtiössä. Ja, ja sanoisin, että jos sä tosiaan siellä se 12 tuntia soittaisit pina, pina, pianoa joka päivä, niin kyllä siihen voisi puuttua siinä tapauksessa. Kuka sen normaalin oikein määrittelee? No se on aina siinä yksittäistapauksessa ja se voi olla aika hankalaakin. Ja siitä meille tulee paljon paljon puheluita, että missä menee se raja. Että Silleen, mitä siellä saa tehdä. Milloin se ikään kuin ylittyy, että voi lähteä siihen puuttumaan. Että onko se viime kädessä tuomioistuin, joka mä No viime kädessä, todellakin okay. näin. Eli taloyhtiössähän on kaiken lisäksi niin, että taloyhtiön ainoa keino puuttua siihen on hallintaanotto. Se on raju keino, eli tarkoittaa, että sä menetät sitä hallintaa mm -hmm. siihen kotiinsa tai sun ko kotiin ja, ja näin ollen niin viime kädessä sen päättää sitten tuomioistuin, että onko jotain tiettyä ollut sallittua vai ei. Miten tämmöinen tilanne, jos naapuri tupakoi erityisen häiritsevästi? Kyllä, Vois tupakointi. Joo, se aiheuttaa tunteita kyllä. Pa paljonkin siellä taloyhtiössä. Tämähän meillä on ihan oma lainsäädäntö, tupakkalaki. Okay. Se on aika semmoinen määrämuotoinen laki. Pitää tehdä tiettyjä toimenpiteitä siinä, vaatii, että asia käsitellään yhtiökokouksessa ja viime kädessä se on viranomainen, joka sitten päättää, että voidaanko sitä tupakointia kieltää vai ei. Mutta siis nimenomaan taloyhtiömaailmassa niin voi taloyhtiö sitä kautta ja viranomaille lähtöä siihen puuttumaan. Just. No miten jos mennään tähän niin kuin isompaan kuvaan, että kuitenkin me tiedetään, että taloyhtiötä pitää remontoida ihan samalla tavalla, se on, se on talo, joka vaatii huolenpitoa, niin kuka päättää, milloin tehdään ja mitä tehdään? No ne on ne osakkeen omistajat, eli tässähän meillä on se just mielenkiintoinen kuvio, kun on se taloyhtiö, että siellä ne tar tärkeimmät päätökset ne tehdään yhtiökokouksessa, eli siellä lähdetään siitä, että ne osakkaat, jotka asuu siellä, lähtökohtaisesti asuu siellä ja maksaa ne kustannukset, niin ne päättää myöskin näistä asioista. Eli silloin kutsutaan tämä yhtiökokous koolle ja siellä osakkaat sitten käyttää tätä päätösvaltaa. Eli olisi todella tärkeää, että osakkaat osallistuu yhtiökokoukseen ja on, ovat mukana päättämässä tämmöisistä tärkeistä asioista. No varmaan yksi suurimmista tämmöistä remonteista, mitä taloyhtiössä tehdään, on putkiremontit. Kyllä. Niin mikä ihmisiä mietityttää eniten näissä putkiremonteissa? Se on kallis. Se on todella kallis, eli se vaikuttaa asumiskustannuksiin. Ja totta kai myöskin riippuen, miten se tehdään, mm. niin se oma koti on myöskin pois käytöstä tietyn kyllä. ajan. Eli kyllä se jo, että joutuu miettimään, että missä viettää aikaa, niin aiheuttaa ehkä haasteita, ongelmia niille asukkaille. Mutta sitten taas ne asumiskustannukset, niin ne voi nousta aika pitkäksi aikaa sen jälkeen. Että kyllä moni... Vähän huolestuttaa sitä, että milloin on se putkiremontin aika edessä. No, mitä jos on tämmöinen tilanne tosiaan, että tulee putkiremontti, sen takia taloyhtiö sitä päättää ja sen takia mun kuukausittainen rahoitusvastike nousee kovasti. Niin mitä sitten ja mulle jos siihen varaa, niin mitä mä voin tehdä? Jos on valitettavasti pitää mieltää sitä, että kun sä asut siellä taloyhtiössä, niin se pitää pitää kunnossa se rakennus. Eli silloin. Mm jos putket käyttöikä on loppu, niin se on ikään kuin jossain vaiheessa pakko tehdä. Se enemmistö pitää jossain vaiheessa löytyä sen, sen taakse. Et sitten totta kai sä voit pohtia, että jatko maksaa sitä rahoitusvastiketta taloyhtiölle. Mm. Jos sun vaan on keinoja tai mahdollisuutta, niin ehkä oman pankin kanssa jutella sitten siitä, että voit ottaa omaa lainaa mahdollisesti mm. ja saada ehkä vähän pidempi maksuaika sille. Eli yrittää pohtia, jotain ratkaisuja tähän. Totta kai sitten on niitäkin, joka hyvissä ajoin valmistautuu tähän ja miettii, että jos on vaikka ollut perhe, nyt lapset on muuttanut pois, niin miettii jonkun pienemmän asunnon, joka lähtee itselleen hankkimaan, mutta nämä on tietysti ihan ne ikävimmät tapaukset, jos huomaa, että rahaa ei riitä siihen. Kyllä. Kiitos todella paljon näistä vinkkeistä ja Kiitos. näkemyksistä. Kiitos. Kuluttajastudiossa keskustellaan ajankohtaisista aiheista kuluttajien eli meidän kaikkien näkökulmasta. Tarkoituksena on auttaa sinua arjen eri tilanteissa ja valinnoissa. Kiitos seurasta. Nähdään ensi jaksossa.